tota, siis Suomeen romanit on tullut noin 516 vuotta sitten, ja meidän historiasta voi sanoa sen, että se on ollut niin kuin, ehkä ihan sieltä alkuajoilta, sieltä Intian ajoilta on ollut todella synkkää, niin kuin monivaiheinen, että esimerkiksi romanien kiertolaiselämää paheksuttiin, ja kun Suomi oli esimerkiksi Ruotsin maan alaisuudessa, niin siellä oli ihan laki, jonka mukaan niin kuin romanien miehiä ja sai hirttää ilman oikeudenkäyntiä, ja naiset sekä lapset ajaa maapakoon. Ja romaneilta evättiin myös niin kuin perusoikeuksia siten, että terveydenhuolto, että meille ei kuulu terveydenhuolto, eikä niin kuin haluta esimerkiksi kuolleita kirkon hautuumaihin tai kirkon niin kuin alueelle, eikä myöskään niin kuin romanilapsia suostu kastamaan kirkossa. Että periaatteessa kaikki tämmöiset niin kuin traditionaaliset niin kuin tämmöiset tavat ja niin kuin tämmöiset, mitkä liittyy siihen romaniuteen, niin niitä periaatteessa evättiin meiltä tosi paljon. Mun nimi on Muttaki Khan, ja sä katot tai kuuntelet Khan Vision podcastiin. Khan Vision podcastissa me jaetaan mielenkiintoisia tarinoita ja erilaisia näkökulmia. Tänään mulla on vieraana Dimitri Lindgren. Dimitri kuuluu Suomen romanivähemmistöön ja työskentelee Suomen romaniyhdistyksessä, jossa hän toimii kulttuuri- ja tapahtumatuottajana. Tämän päivän podcastin tarkoitus on käsitellä, ketkä ovat romaneja, mistä he ovat tulleet ja millaisia haasteita he ovat käyneet läpi ja jatkuvasti käyvät tänä päivänä. Jää ihmisessä kuuntelemaan, tämä on mielenkiintoinen. Jes, sä hyväksyit sen näytön, mikä se olikaan, tallennushomman. Sitten tuli joku kysymys sulle, eikö tullut? Ei mulla lukevaa tuolla, että Muttakin tallentaa puhelua. Jes, älä sit ihmettele, jos tää menee nettiin. Joo. No ei, hei kiitos Dimitri, että suostuit tekemään podcastin. Me ollaan jumpattu tätä kysymystä, että milloin tehdään podcasti muutaman kerran, mutta sit ehti tulla kaikkea jännää, nyt koronatilannekin on jotenkin pahentunut, niin mä oon ajatellut myöskin, että ehkä mun nämä podcastit pitäisi nyt tämän pahemman ajan kanssa niin kuin pitää etänä, niin mä pidin viimeksi etäpodcasteja Ramadanin aikaan, kun noi kaikki lait kiristyi, ja nyt musta tuntuu, että maanantaina, eli tänään on sunnuntai, huomenna tulee jotkut uudet direktiivit, että 20 ihmistä ei pysty olla kerrallaan samassa paikassa. Mites tää, miten korona on sujunut sulla? Tää on niinku No, korona on, tämä on ollut siis tosi haastavaa myös itsellekin, mutta etenkin myös niin romaniyhteisölle, koska mekin ollaan aika tiivistä porukkaa ja ollaan totuttu, niin kuin, totuttu siihen yhteisöllisyyteen ja siihen, niin kuin, että ollaan omaisten kanssa ja se perhekäsitys on laajempi ehkä kuin valtaväestöllä. Ja niin kuin, on se ollut haastavaa, etenkin niin kuin töiden puolesta niin kuin kaikki tuommoiset suunnitelmat, leirit ja tapahtumat ja ulkomaan matkat. Että nehän sitten niin kuin otettiin niin sanotusti heti niin kuin siitä listalta pois ja ollaan sitten keskitytty niin kuin tämmöiseen just Teamsin tai Skypen tai Zoomin kautta niin kuin toteutettaviin niin kuin erilaisiin kursseille ja kursseihin ja tämmöisiin. Eli tosiaan Dimitri on Aumens-järjestön tapahtuma- ja kulttuurituottaja. Millaista toimintaa ylipäätänsä Aumensa tekee? Se on, oliko se nuorten romaneen järjestö, semmoinen nuorisojärjestö? Suomen romaniyhdistys on, mä työskentelen Suomen romaniyhdistys ry:llä, ja Suomen romaniyhdistys ry sitten noin niin kuin 6 vuotta ollut tämmöinen Aumensa nuorisoprojekti. Okei, se on projekti. Joo, se on projekti, että sitten ollaan niinku se aluksi oli niinku semmoista vuoden mittaista projektia ja otettiin selvästi romanin nuorten ääntä ja niitä tarpeita. Ja sitten sen ensimmäisen Aumensa projektin jälkeen niinku alettiin sitten niinku hakemaan niin sanotusti jatkumona näitä projekteja. Ne on kahden vuoden pätkiä, ja mä tosiaan työskentelen tässä nuorisoprojektilla projektityöntekijänä ja on tapahtuma- ja kulttuurituottaja tuotteena sitten siellä, mutta siis tosiaan meidän niin kuin siihen perustoimintaan kuuluu toimistotyö
Ja sitten just niin kuin näitä tapahtumia, romaniusten kerhoja ja kohtaamisia, ja sitten niin kuin eri tahojen kouluttamista siitä romanikulttuurista ja siitä meidän tavoista ja käytänteistä. No niin, tämä on loistavaa, että mä oon saanut oikein henkilön puhua, koska mä oon kiinnostunut tosi paljon erilaisista niin kuin kulttuureista ja erilaisista ajattelumaailmoista. Et mun mielestä siinä ei ole, monet niin kuin kokee ehkä sellaista tietynlaista uhkaa, että jos joku toinen käyttäytyy tai kuuluu johonkin erilaiseen yhteisöön tai ajattelumaailmaan tai kulttuuriin, mutta mun mielestä se on niin kuin rikkaus, että hei, jossain tietyssä kulttuurissa ne tekee hyvin jonkun tietyn asian, ja mun mielestä me voidaan niin kuin kaikki oppia toinen toisiltaan, ja sen takia mä halusin oppia tällä kertaa niin kuin vähän lisää romaanikulttuurista, että se on ehkä semmoinen asia, että me tiedetään, että okei, jotain romaneista, mutta sitten me ei oikeasti tiedetä, mikä on fakta, mikä ei. Ja vähän samalla tavalla niin kuin mikä tahansa vähemmistö, että meistä on tosi paljon stereotypioita. Mä itse kuulun niin kuin bangladesilaiseen vähemmistöön ja sitten myös muslimina, niin huomaan, että monet ihmiset ei ehkä uskalla heti kysyä, että pelkää, että missä menee se loukkauksen raja. Mitä mä ymmärrän kanssa itse, niin mun mielestä tämä niin kuin podcast on tosi arvokasta työtä, mitä me kummatkin tehdään. Ja mä haluaisin sanoa, että tähän alkuun tai kysyä heti alkuun, että kerro vähän, että ketä te ootte, mistä te tuutte, miten te olette päätynyt Suomeen, koska meillä on kuitenkin semmoinen vähän tietynlainen käsitys, että te näytätte vähän erilaisilta kuin toi Pekka, mun naapuri, tai Kalle, niin kertokaa, mistä, kuinka pitkältä sä voit mennä. Meillä on niin kuin aikaa tässä, ja mä rakastan tarinoita, joten aloita vaan. Siis joo, mäkin on tosi kova keskustelemaan ja on aika sosiaalinen tyyppi, mutta siis Suomen romanit on niitä, jotka on syntyperältään suomalaisia. Niin kuin monien kymmenien sukupolvien ajalta me ollaan asuttu niin sanotusti, romanit on asunut Suomessa 516 vuotta. Ja meidän pukeutuminen ja osa niin kuin perinneen niistä tavoista ja käytänteistä pohjautuu niin kuin ihan sieltä vanhanollisesta suomalaistalonpoikaskulttuurista. Ja sitten Suomen romaneilla on sama lippu kuin muillakin niin kuin maailman eri romaneilla, asuinmaasta umatta. Ja romanikieltä myös puhutaan ympäri Eurooppaa, mutta monissa maissa kieli eroaa eri murteiden suhteen. Ja esimerkiksi niin kuin Suomessa meitä romaneita on noin 12 000, ja sitten Ruotsissa asuu noin 3000 Suomen romania. Ja tästä niin kuin Suomessa asuvista 12 000 romanista vain 30% meistä puhuu romanikieltä sujuvasti. Suomen romanikieli eroaa todella paljon niin sanotusti siitä kansainvälisestä romanikielestä, joiden niin kuin semmoisia murteita, ehkä päällimmäisiä murteita on sitten nimeltään kalteraas ja slovaari. Ja niitä puhutaan sitten myös laajimmiltaan eri niin kuin Euroopan maissa. Ja itse jotenkin koen olevani tosi etuoikeutettu, että saan kuulua tähän pieneen 30% joukkoon. Eli mä puhun siis romanikieltä ja puhun myös sitä kansainvälistä romanikieltä niin sanotusti. Hei, sellainen kysymys, että se lippu, siinä lipussa on semmoinen tietynlainen symboli siinä keskellä. Mitä se tarkoittaa tai mikä ton lipun merkitys on? Mun mielestä noi on kanssa sellaisia siistejä asioita, mitä mua kiinnostaa niin kuin ylipäätänsä mistä tahansa kulttuurista. Mitä se symboloi? Siis meidän lippu symboloi, se on niin kuin ylhäältä, tai se lipun peruspohja on niin sanotusti rajattu niin kuin kahteen eri väriin, eli ylhäältä se on semmoinen taivaan sininen ja alhaalta niin kuin ruohon vihreä, eli se sininen kuvaa taivasta, se vihreä väri kuvaa niin kuin maata, ja se punainen kärrynpyörä siinä keskellä kuvaa sitä romaneiden kiertolaisuutta, eli romanit on niin kuin romanihistorian mukaan on niin kuin sanotaan, että romanit olisi lähtöperäisin Intiasta, mutta me ei kumminkaan olla intialaisia. Ja Intian siellä ajoilla, niin kuin romanit sielläkin niin kuin historiankirjoissa lukee, että romanit saapuivat Intiaan, niin mua itteni kiinnostaa kauheasti se, että mistä ollaan tultu sinne Intiaan. Että Intia on ollut se ensimmäinen maa, missä on kirjattu niin sanotusti romaneista ensimmäinen tieto. Ja niin kuin sieltä Intian ajoilta, niin kuin, että romanit on ensiksi pidetty niin sanotusti pyhiinvaeltajina, mutta sitten se käsitys on muuttunut siinä niin kuin vuosien ja vuosikymmen aikojen niin kuin saatossa. Että sieltä saakka niin kuin periaatteessa niin kuin juurtuu ja johtuu niin kuin se niin sanotusti rasismi ja syrjintä, mitä me ollaan koettu tämän 16 vuoden aikana ja sitten myös ennen sitäkin.
Joo, mä mietin kanssa, että hei, toi lippu näyttää tosi paljon Intian lipulta, tai se kärryn pyörä, mikä siinä on. Onko se ihan identtinen sen intialaisen lipun kanssa, vai? Mä voin pistää myöhemmin tähän podcastiin, tähän videoversioon vielä sen teidän lipun, ja sitten myös Intian lipun, niin voidaan sitten vertailla sitä, mutta tiedätkö mitään sen enempää siitä, että onko se ihan identtinen vai ero jollain tavalla? Mulla ei itsellä ei ole henkilökohtaisesti mitään tietoa siitä. En ole muuten aikaisemmin edes niin kuin älynyt perehtyä tuohon muuten. Hyvä juttu, täytyy muuten perehtyä jälkeen. Mutta siis mä uskon, että sillä jotakin yhtäläisyyttä ihan varmasti on. Mm. Ja mä uskon, että siihen vaikuttaa varmaan se, että ollaan just tultu sinne. Tai että siellä Intiassa on merkitty ne ensimmäiset tiedot niin sanotusti niin kuin kirjoihin ja kansiin romaneista. Mm. Mutta mä uskon, että se vahvasti kuvaa sitä kiertolaisuutta ihan niin kuin sitten sinne 80-luvulle saakka. Et niin sanotusti, kun 70-80-luvulla Suomessa romaneilla loppui se kiertolaisuus, että sitten valtio niin kuin rupesi vasta 70-80-luvulla asuttamaan romaneita sitten perusasuntoihin. Mm. Myös mikä on tosi kiinnostavaa, että mä oon itse kanssa niin kuin Intian suunnalta, niin kuin Bangladeshilla on oltu joskus samaa maata, niin silloin kun mä olin aika monet luulut, mä oon niin kuin romaanitaustainen. Ja sitten niin kuin muistan, mulla oli yksi pihalainen, niin se vähän pelkäsi mua. Mä oon silleen, miksi ihmeessä? Ja sitten tiedätkö, mikä oli hauskin, että meidän maissa tai silleen, koulussa on just aina sellaiset suorat housut ja kauluspaita ja tälleen. Niin kuin äiti pisti mut pukea aina niin kuin suorat housut ja kauluspaita. Niin mä voin kuvitella, että missä on saanut ehkä sen tietyn käsityksen siitä. Ehkä. Meillä on vähän niin kuin tummemmat piirteet, ja teillä on just, mä sanoisin, niin kuin, että no Intiakin on tosi iso maa, että riippuen mistä kohtaa saat Intiaan, niin sä saatat näyttää vähän erilaiset, ne jotka on vähän niin kuin, tuolta etelämpältä, ne saattaa olla vähän tummempia, ja sitten jotka on pohjelmasta, ne saattaa näyttää vähän erilaiset, niin kyllä teillä on vähän sellaiset, niin kuin tälleen mun, mitä mä sanoisin, mä en ole mikään oppinut tai tälleen, mutta tulee vähän sen silleen samanlaisia vivoja, että myös te samantyyppiset paksut hiukset ja tummat hiukset, niin luulisi, että on jotain. Tiedätkö yhtään, niin kuin, mihin uskontoihin niin kuin romaniväestö kuuluu? Vai mihin uskomuksia teillä on? Tai no siis romanithan just niin kuin ehkä siinä kiertolaisaikana, tai ennen sen päättymistä, niin romanithan on ollut tosi taikauskoisia. Mutta nyt jotenkin se on vähentynyt niin kuin sitten sen jälkeen. Ja siis suurimmaksi osaksi niin kuin romaneita niin kuin 95-97% Suomen romaneista on kristittyjä helluntalaisia, mutta totta kai sitten löytyy niitä poikkeuksiakin, jotka ei välttämättä usko mihinkään, tai sitten voi olla niin kuin muihin uskontoryhmiin kuuluvia. Mutta sitten taas tuolla niin kuin Euroopan maissa niin kaksi niin kuin niin sanotusti valtauskontoa, mitä romaneista löytyy, on muslimiuskonto ja sitten kristinusko. Wow, okei, meitä on niin kuin romanimuslimeja. Itse mun täytyy käydä vähän lukemaan lisää. Mä oon tosi kiinnostunut itse niin kuin islamin uskonnosta, koska omat juuret tulee sieltä. Joo. Niin mitä sä tiedät? Tiedätkö mitään eroja näissä niin kuin, tavoissa tai jotain tällaisia niin kuin näissä kahdessa isossa väestössä? No siis islam ja romani niin kuin identiteetit, miten se niin kuin näkyy? Vitsi, tosi mielenkiintoista. No siis niin kuin mä oon aina niin kuin kumminkin tiennyt sen, että myös romaneita löytyy niin kuin just islamin uskoon, niin kuin, tai siihen islamin siihen ryhmään, vai miten se nyt sanoo, että siihen, niin kuin, on, mä oon aina tiennyt sen, että on myös romaneita, jotka on muslimeita, mutta sitten jotenkin se ehkä niin kuin konkretisoitui mulle itselle, kun mä siis oon käynyt monissa eri maissa tutustumassa niin kuin eri romaneiden elinoloihin ja käynyt tutustumassa niihin ja ollut isoissa romanitapahtumissa ulkomailla, niin ehkä se niin kuin kumminkin ehkä vähän niin kuin oli semmoinen, että vau, wow, oho. Niin kuin jotenkin se konkretisoitui sille, kun jutteli niin kuin eri romaneiden kanssa, että okei, näin ei olekaan ehkä niin kuin, että näillä ei ole samoja ehkä kaikkia periaatteita kuin mulla, mutta kumminkin niin paljon samaa. Se on jotenkin niin kuin, jotenkin silleen niin kuin, mä en osaa selittää sitä, mutta se on jotenkin niin semmoinen jännä tunne, mikä tulee niin kuin tuonne sisälle. Ja kyllä mä uskon, niin kuin, että romaneilla on tiettyjä tapoja, että, niin kuin, ja ne tavat ei välttämättä liity
niin kuin uskontoa, että ne ei liity siihen kristinuskoon tai siihen islamiuskontoon, että ne tulee vaan sieltä romaanijuurista. Että kyllä niitäkin niin kuin varmaan. Totta kai myös se islamin usko niin kuin osalla romaneilla vaikuttaa tapoihin ja niiden niin kuin ylläpitämiseen sama kuin kristinuskossa. Joo, toi on ihan totta, että niin kuin muslimeet on Afrikassa, Aasiassa, Euroopassa jopa, ja sitten niin kuin mä ymmärrän täysin, että miksi sua kiinnostaa silleen, että okei, millainen fuusio tämä on, koska mulla on sama juttu kuin mä vaikka näen senegalilaisen muslimin, että okei, missä, niin kuin, missä menee, tai miten islam on vaikuttanut siihen, sitten niillä saattaa olla ihan, me paastotaan, mutta ne saattaa rikkoa paastoa ihan erilaisilla ruuilla. Se on taas niin kuin senegalilaisuutta siitä, tai sitten arabit erilaisia, tai somalit erilaisia, niin mä ymmärrän ton kiehtomisen, että sulki oli varmaan semmoinen samanlainen fiilis, että okei, mitenköhän mä näen niin kuin romani uutta tässä, ja miten se eroaa, missä asiassa me niin kuin erotaan, ja ei sen takia, että toinen olisi pahempi tai parempi kuin toinen, vaan enemmänkin silleen, että okei, tämä on tosi mielenkiintoista. Teillä on tosi paljon noita tapahtumia, nyt koronan takia varmaan ei pysty enää pitämään noita. Pidättekö te kuitenkin yhteyttä niin kuin Euroopan tai muihin romaniyhteisöihin? Siis joo, että siis niin kuin mä oon käynyt Puolassa, Unkarissa, Romaniassa ja Bulgariassa. Ja niin kuin niihin Bulgarian niin kuin tiettyihin romaneihin, että tälläkin hetkellä yksi niin kuin mun perhe tuttu romani, iäkkäämpi romanimies, hän tekee työtä siellä Bulgariassa, asuukin siellä suurimman osan niin kuin ajastaan, niin hän on tällä hetkellä siellä. Niin he sitten niin kuin ollaan jonkun verran oltu just yhteyksissä niin kuin sillä porukan kesken, millä ollaan siellä Bulgariassa vierailtu. Ja sitten mä pidän niin kuin noihin muihin noihin kontakteihin ja ystäviin niin kuin yhteyttä ihan melkein päivittäin. Okei, no niin, tuo on tosi hienoa. Mitä kieltä tai millä kielellä te operoitte? Ymmärrättekö se toinen toisten niin kuin murteita tai niin? No suomen niin kuin romanikieli poikkeaa. Ehkä niin kuin Euroopan maista Suomen romanit on ainut niin kuin romaniryhmä tai romaniyhteisö, joiden romanikieli eroaa niin kuin todella huomattavasti. Et meillä on tosi paljon samoja sanoja, mutta sitten kun lähdetään keskustelemaan ja rakentamaan lauseita, niin sitten se muuttuu niin kuin ihan totaalisesti ihan täysin eri kieleksi. Vaikka on niitä tiettyjä vipoja, että joku vaikka venäjän romani voi tunnistaa, niin kuin, että okei, ehkä toi tarkoittaa tota tai tota sanaa, tai ehkä toi puhuu tosta ja tosta asiasta. Mutta sitten taas niinku kavereiden kanssa mä keskustelen englannin kielellä ja sitten myös niinku sillä niin sanotusti kansainvälisellä sillä romanikielellä, kalderaasin romanikielen muutella. Että mä oon itse siitä tosi kiitollinen niinku mun ukille, että hän on niinku vaalinnut tätä romanikieltä. Ja mun ukki siis itse puhuu romanikieltä todella niinku kansainvälistä ja suomen romanikieltä puhuu todella sujuvasti. Ja sitten sitä kautta on saanut itse kehitettyä sitä omaa sanastoa, mutta mä itse niinku 2 vuotta sitten mä kävin Puolassa semmoisessa Tikhana Pister-tapahtumassa. Ja siellä tapahtumassa niin kokoontui eri niin kuin Euroopan maista romani nuoria niin kuin sinne Krakovaan siihen tapahtumaan. Ja kaiken kaikkiaan meitä oli noin 450 romania ympäri maailmaa, romani nuorta. Niin wow. Se oli semmoinen tosi voimannuttava. Ja sitten mä siellä jotenkin älysin sen kielen tärkeyden ja sen kansainvälisen niin kuin murteen oppimisen, niin mä aloin sen jälkeen itsestä niin kuin itsenäisesti opiskelemaan, ja totta kai mulla on kavereita, jotka auttaa, mun ukki menee mua auttamaan ja niin poispäin. Ja sitten mulla on tosiaan niin kuin Raamattu on kristittyjen pyhäkirja, niin mulla on sitten myös kalderaasin romanikielen murteella myös Raamattu. Että mä luen kumpaakin suomenkielistä Raamattua ja sitten ulkomaan romanikielen Raamattua, että mä luen niitä rinnakkain, niin sitä kautta mä oon myös oppinut, niin kuin mä oon huomannut sen, että mulla on kehittynyt tosi paljon sanoja ja sitä sanavarastoa sieltä. Okei. Ja se kirjoitetaan latinankielisillä niin kuin, tai noilla aakkosilla se teidän kieli. Joo, että se on ihan noilla niin kuin peruskirjaimilla. Totta kai siellä on sitten niin kuin semmoisia, mitä esimerkiksi Suomen noissa aakkosissa meillä ei ole niitä semmoisia hattuja ja viivoja ja semmoisia, että miksi niitä nyt sanoo. Niitä se on muokkautunut sen mukaan vähän sen niin kuin suomen kielen kanssa tietyllä tavalla. Joo, et se siinä onkin, niin kuin, että jokainen niin kuin eri Euroopan maassa asuvat romaanit, niin vuosisatojen ja vuosikymmenten saatossa ne on ottanut siitä siellä maassa, missä he asuvat, niin siitä sen pääkirjoitettu niin sanotusti vaikutteita siihen kieleen. Sitten, senkin takia se ei voi niin kuin sanoa, että kukaan puhuu niin sanotusti puhdasta pelkkää romanikieltä.
Onko täällä Suomessa jotain kursseja tai sellaisia? Opetetaanko sitä koulussa esimerkiksi romani nuorille vähemmistöille? Joo, siis silloin mä muistan omalta opiskeluajaltani ala-asteelta meillä oli muutamakin romanikielen opettaja, mutta sitten niin kuin rehellisesti sanottuna se kirjakieli jotain kirjoissa romanikieltä, että sitähän niin kuin pystyy myös opiskelemaan yliopistossa avoimien kurssien kautta, ja sitten kirjastosta pystyy lainamaan sanakirjoja ja kielioppikirjoja, niin se on ihan täysin eri niin sanotusti se kirjakieli kuin se puhekieli, mitä ne iäkkäämmät niin sanotusti romanit, ne kiertävät romanit on puhuneet silloin, kun he ovat olleet nuoria. Että jotenkin mulle ei niin mielenkiintoa ole siihen suomen romanikielen opiskeluun ja sen ehkä niin kuin sen kehittämisen suhteen, koska mä itse puhun sitä ja mä puhun juuri nimenomaan sitä puhekieltä, jota mun isovanhemmat on puhunut, enkä sitä opittua kirjakieltä, koska romanikielessä ei ole vastikkeita kaikille suomalaisille sanoille, niin vuosikymmenten aikana on joutunut kehittämään ja keksimään jopa uusia sanoja, mitä tarkoittaa sitten jotain tiettyä asiaa. Jotenkin se tuntuu musta, että tämä ei ole sitä aitoa, tämä ei ole osa mua. Niin ehkä siinä, mutta sitten taas tällaista romanikieltä, jos mä pystyn, niin mä imen sitä itteni kaikkialta. Ymmärrän, ja sitten se myös, että ehkä että siitä saa enemmän, ja sä pystyt käyttämään sitä ehkä just sun muiden romaneiden kanssa ympäri maailmaa, niin siitä saa ehkä enemmän tietynlaisia niin kuin hyötyjä irti, tai sille, että se on paljon niin kuin mielenkiintoisempaa. Mennään Suomen romaneihin. Kerro, mikä teidän historia on Suomen kanssa, tämän kylmän maan kanssa, jossa asuu noin 5 miljoonaa nykyhetkellä. Mitä kautta, tiedätkö yhtään, tai kuinka paljon sä tiedät, että miten te olette päätynyt tänne? Tämä on aika random paikka tulla, tiedätkö? Joo, tämä on kyllä tosi, tosi random paikka. Ja niin kuin se esimerkiksi, niin kuin, että mitä Suomen niin kuin romanikieli, niin kuin se romanikielen historia menee, niin se menee muistaakseni sieltä jotenkin, että siinä on farsia, siinä on jotain kurdien kanssa samaa. Sitten siinä on, niin kuin, että se jotenkin menee sille, niin kuin, että farsi, Makedonia, Irlanti, Ruotsi, Suomi, jotenkin tälleen se meni. Jotenkin tämmöinen muistikuva mulla on, kun mä oon pomon kanssa keskustellut tästä kielestä ja siitä, kuinka se on mennyt. Mutta siis Suomeen romanit on tullut noin 516 vuotta sitten. Ja meidän historiasta voi sanoa sen, että se on ollut niin kuin, ehkä ihan sieltä alkuajoilta, sieltä Intian ajoilta on ollut todella synkkää niin kuin monivaiheinen. Et esimerkiksi romanien kiertolaiselämää paheksuttiin. Ja kun Suomi oli esimerkiksi Ruotsin maan alaisuudessa, niin siellä oli ihan laki, jonka mukaan niin romanin miehiä ja sai hirttää ilman oikeudenkäyntiä ja naiset sekä lapset ajaa maapakoon. Ja romanilta evättiin myös niin kuin perusoikeuksia siten, että terveydenhuolto, että meille ei kuulu terveydenhuolto, eikä niin kuin haluta esimerkiksi kuolleita kirkon hautuumaihin tai kirkon niin kuin alueelle, eikä myöskään niin kuin romanilapsia suostu kastamaan kirkossa. Että periaatteessa kaikki tämmöiset niin kuin traditionaaliset niin kuin tämmöiset tavat ja niin kuin tämmöiset, mitkä liittyy siihen romaniuteen, niin niitä periaatteessa evättiin meiltä tosi paljon. Tuo on tosi kauhea, että miettisi, että jos joku voisi tulla nyt mulle sanoa, että hei, tiedätkö mitä, mä pistän sut nyt hirteen. Että vaikka sanoit on vaan noin, mutta jos oikeasti jää miettimään, että millaisessa stressin tilassa joutuu jatkuvasti olla, että jos joutuu miettimään jo oman hengensä tai niin kuin, oman naisen ja lasten niin kuin, eteen. Milloin toi saatiin muutettuun, että okei, hei, nyt tästä päivästä lähtien ei saa nyt vaan randomisti hirttää ihmisiä? Se tuli en nyt muista ulkoa, mutta olisikohan ollut joskus siinä 50-60, tai olisikohan ollut jopa niin kuin vähän ennen 70-lukua. Periaatteessa silloin, kun Suomi itsenäistyi Ruotsin vallan alta, niin ja silloin romanit sai myös niin kuin ne perusoikeudet, kansalaisuuden, niin silloin periaatteessa niin kuin vähän niin kuin raukesi siihen, jos näin voi sanoa. Joo. Ja silloin siinä 70-80-luvulla vasta romanit alkoi saamaan ensimmäisiä asuntoja, niin se on esimerkiksi yksi syy, miksi niin kuin romaneiden niin kuin tuo koulutuksen taso on niin kuin paljon heikompi kuin esimerkiksi valtaväestöllä. Vaikka me ollaan täällä asuttu 516 vuotta moneen moniin sukupolviin,
polviin saakka, niin se koulutuksen taso on vasta nyt viimeisen niin kuin 20 vuoden aikana lähtenyt niin kuin nousuun, koska silloin on ollut niin iso merkitys, että ei ole ollut omia asuntoja, joista käsin käydä rauhassa töissä tai opiskella siellä koulussa. Ja sitten ne ammatit, joita romanit silloin teki kiertävänä aikana, niin nehän on periaatteessa nyt jo pois niin kuin meidän keskuudesta. Että kaikki käsityö ja hevosjutut ja tämmöiset, et mitkä oli silloin ihan oli arkipäivän, niitä ei enää ole. Niin. Ja se antoi sitten tietynlaisen myös aseman myös ehkä, niin kuin, että jos niin kuin romanitaustaiset henkilöt osasivat jonkun tietyn asian tosi hyvin, ja yhtäkkiä sille ei enää mitään merkitystä. Musta tuntuu, että toi tapahtuu silleen myös meillekin, kun nämä kaikki koneet vie meidän käsitaidot, tietsä. Mut toi on semmoinen asia, minkä kanssa me myös kamppaillaan. Mä voin kuvitella vaan, että niinku, miten sitten kuitenkin niinku, toi on vaan tosi niinku vaikea sisäistää tai silleen niinku ymmärtää, että miten me ollaan. Kun aina mietitään, niin kuin vanhantisilaiset aina miettii eurooppalaisia tosi niin kuin sivistyneenä ja tällaisena, että ei toisaalta kuulosta yhtään sivistyneeltä. Että se, että, niin kuin, että okay, kielletään kirkkoja ja näitä, niin toi on mun mielestä tosiaan silleen väärin. Mutta toi hirttämisjuttu, niin kuin, kuinka paljon sitä käytettiin? Onko sulla jotain dataa tai tietoja? Tai mä uskon, että ehkä niinkään niin kuin Suomessa ei sitä niin tapahtunut niin paljon, mutta kumminkin olen kuullut, niin kuin, että sitä on tapahtunut, mutta sitten taas niin kuin siellä Ruotsin puolella sitä tapahtui niin kuin huomattavasti paljon enemmän kuin Suomen puolella. Ja niin kuin esimerkiksi siinä kiertävänä niin kuin aikana esimerkiksi se, niin kuin, kun romanille ei ollut itsellä pysyviä omia asuntoja, niin mentiin niin, kuin niin sanotusti ovelta ovelle, että hei, voidaanko maksaa, antaa koruja, tehdä töitä sen yösijan eteen. Ja sitten monesti, niin kuin, jos romanit sai niin kuin sen yösijan jostain talosta tai ihmisiltä, niin sanoit, että joo, mutta ehtona on se, että romanikieltä ei puhuta. Eli romanikielestä tuli salakieli. Romanikieli niin sanotusti evätti meiltä. Ja se on yksi suuri, tai sen takia on yksi suuri, tämä on yksi suuri syy siihen, miksi nykyään romanikielen Unescon uhanalainen määritelty kieli. Joo. Mites sitten, niinku, sit mä oon kuullut myös jotain sellaista, voit sit kertoa, että kuinka paljon se on totta. Joo. Tai ei, niin sitten oliko se Mannerheimin aikaa, niinku otettiin lapsia romaniperheiltä ja niitä sijoitettiin suomalaisiin kantaväestöperheisiin, jotta niinku, se kieli kuolisi pois tai se kulttuuri kuolisi pois. Et yritettiin jotenkin assimilio, mä en osaa sanoa sitä sanaa, mutta silleen yritettiin niinku yhdistää kansaa, että oltaisiin niin kuin yhdenmuotoisia, yhdennäköisiä ja niin edelleen. Osaatko sanoa yhtään siitä jotain? Joo, osittain toi on totta. Ja sittenhän tapahtui just, niin kuin just siinä kiertolaisaikaan, 70-80, tai sanotaan näin, että 40-70-luvun aikana tuota tapahtui tosi paljon, että ehkä niin kuin lastensuojelulla ja niin kuin eri tämmöisten alueiden niin kuin tämmöisillä johtajilla ja johtohahmolla oli semmoinen illuusio, että halutaan niin, kuin niin sanotusti kuolettaa se romanius. Ja just se niin kuin yritettiin ottaa romaneita ja valtaväestöön, että yritettiin mahdollisimman paljon sitä, niin kuin, yritettiin niin sanotusti tukahduttaa se romanius, eli kaikki se, niin kuin, kun on romaani, niin sulle sisältyy automaattisesti tiettyjä luonteen piirteitä, ominaisuuksia, se veren perimä, että sitä yritettiin periaatteessa niin kuin poistaa. Ja tämä on semmoinen aihe, mikä saa mut omalla tapaa tosi vihaiseksi, koska mulle tulee toinen maailmansota mieleen. Ja mä oon itse käynyt niin kuin siellä Auschwitzissa ja Auschwitz-Birkenaussa, ja mä oon tosi paljon itse ottanut tietoa siitä, että se tapahtuma, mistä mä puhuin aikaisemmin, että on ollut siellä Puolassa, Krakovassa, niin sen tapahtuman, niin kuin, se Dikhena Pister on niin kuin romanikieltä kansainvälistä, se tarkoittaa katsoja ja unohda. Ja sen tapahtumisen viikon ajan siihen toisen maailmansodan aikana tapahtuvan romaaniholokaustin, mistä ei puhuta niin paljon kuin vaikka siitä, mitä juutalaiset joutuu kokemaan siellä. Mutta romanit ovat ihan samanlaista, ja kaikki, mitä siellä on siellä keskusteilla ollut silloin, niin ne on kokenut ihan samanlaista, että siinä ei ollut väliä. Oletko se ollut juutalainen, venäläinen, kehitysvammainen tai romani, niin se on ollut kaikille sama. Niin jotenkin sielläkin, kun niin kuin, että Hitlerin tarkoituksena, menepä tämä nyt raskaaksi tämä puheenaihe. Ei, mutta on mun mielestä tosi tärkeä.
Mutta se, niinku, et se, niinku, se, et mä, se tulee heti niinku, mun ajatusmaailmaan ja mun mieleen, niinku, että Hitlerilläkin oli se tarkoitus perä, että et Hitler yritti niin sanotusti tukahduttaa sen romaniuden ja niinku, sen veren perimän, kaiken sen niinku, niin, luonteen piirteen ja luonteen ominaisuudet, kaikki se kulttuuri, tapa, kieli. Ja sitten se, niinku, että siellä hän tehti ihan romaneille testejä ja niinku, niin sanotusti Hitleri... Niinku, vaali ja saada tietynlaiseksi. Tätä juuri, niin kuin, että Hitlerille niin, kyllä, ja Hitlerille niin kuin, lottovoitto oli se, että jos hän sai romani kaksoset, yritti niin kuin, monille niin kuin, kaksosillekin niin kuin, vaihtaa silmien väriä vaaleen, siniseksi tai vihreäksi tai tälleen, niin kuin, että hän yritti niin kuin, ruskeita silmiä saada pois ja samaa niin kuin, hiusten pigmenttejä ja kaikki tämmöinen, niin jotain järkyttävää. Niin, ja siis toi on ihan totta, mä oon samaa mieltä, että holokausti oli huono asia, ja tässä ei ole ehkä pointtina sanoa silleen, että miksi vaan puhutaan juutalaisten holokaustista, vaan se pointti, että siellä oli muitakin vähemmistöjä, siellä oli muitakin kommunisteja, ihmiset, jotka ajatteli eri tavalla, jotka näytti eri tavalla, ja romaniväestö on ennen, no myös periaatteessa juutalaiset kanssa, että niitä on vainottu, mutta romaneita on vainottu niin kuin systemaattisesti, niin kuin throughout the world, kaikkialla niin kuin maailmassa. Ja totta. Ja sitten jotenkin, että ollaan hyväksytty, että joo, romaneita syrjitään, so what. Tai silleen, niin kuin sitä ei tuoda samalla tavalla esiin, että samalla tavalla kuin ne on ollut kaasukammiossa juutalaiset, mikä on tosi niin kuin hirveetä, niin siellä on ollut myös muita vähemmistöjä. Yksi niistä kyllä isoista vähemmistöistä on ollut romanitaustaiset henkilöt. Kyllä. Ja mun mielestä tosta pitäisi puhua enemmän, ja se on hyvä, että toi tuli niinku sanottuun tässä, että niinku, et, ihan sama minkä tahansa syrjintä, että se syrjintä pitäisi niinku vähentää. Se ei ole kellekään niinku eduksi, koska me ollaan kaikki kuitenkin vähän erilaisia niinku jossain määrin. Et on, vaikka olisi joku suomalainen, ja sitten on semmoinen suomalainen, joka ei tee niitä samoja asioita, mitä kaikki muut suomalaiset tekee, ja sitten sekin voi joutua niinku syrjinnän kohteeksi. Ja sitten ylipäätänsä aiheuttaa tuollaista niinku stressiä. Et mä voin vaan kuvitella niinku perheen isänä, jos joutuu miettimään sitä, että milloin mut tapetaan tai mun perheet yritetään vahingoittaa, niin sehän tietenkin niinku sun aivot kasvaa tietyn stressin alaisuutena. Ja sitten mitä ihmiset tekee, kun niinku krooninen stressi tulee jatkuvasti, niin ihmiset tekee huonoja päätöksiä. Saattaa juoda vaikka alkoholia, että saada niinku olonsa rennommaksi, koska silloin kun on selvinpäin, niin kaikki aistit toimii ja sitten pitää niin kuin olla koko ajan vaan aistien varoilla. Ja sitten kun alkoholi tulee siihen, niin kuin, siihen equation, tuohon niin kuin yhtälöön mukaan, niin sitten alkaa tulla huonoja päätöksiä ja sitten se jatkuva niin kuin alkoholin riippuvuus, ja niin kuin, mikä tulee siihen, niin kuin, ja epävakaus. Noihän on ollut varmaan niitä niin kuin isompia syitä, miksi niin kuin romaaniyhteisö on voinut tosi huonosti. Ympäri maailmaa, mutta etenkin niin kuin Suomessa, sanoisitko, tai onko tuossa jotain, mitä haluat lisää tai kyseenalaistaa tai niin kuin tuoda esiin? Kyllä se niin kuin on niin kuin totta, että just semmoinen niin kuin alituneet niin kuin stressi ja niin kuin semmoiset niin kuin huonot valinnat, just, että silloin kun ihmisellä on semmoinen alituneen stressi, niin sehän periaatteessa niin kuin syö sitä meidän niin kuin sitä inhimillistä olemusta ja kaikkea sitä, mutta sitten taas niin kuin se, että et siihen aikaan, kun Hitler on niin sanotusti, niin kuin palaten tuohon Auschwitz ja tuohon niin holokaustiin, niin kun Mannerheim on ollut niin kuin presidenttinä, niin Hitlerihän on niin kuin yrittänyt ostaa romaneita, mutta kun romanimiehet on sillä hetkellä ollut siellä eturintamalla taistelemassa Suomen puolesta, ja ne on ollut niin kuin yhtiä parhaimpia niin, kuin, niin sanotusti sotamiehiä, niin sitten on sanottu, että ei niistä luovutakaan. Ja sittenhän Suomesta vitsi, mikä politiikka. Tuossa niinku politiikka syvimmillään ja pahimmillaan. Todellakin. Et silloin... Mä voisin antaa sulle, mutta kun ne on ihan hyviä sotilaita, että mä saatan pitää. Mä tarvin niin vielä 5 vuodeksi, saat sen jälkeen, jos niistä ei enää hyötyä. Toi on niinku... Kyllä. Onneksi maailma on muuttunut vähän paremmaksi tietyissä asioissa oikeasti. Kyllä. Mun näköiset ihmiset ei kyllä asuisi täällä, jos niinku Hitler ja sen samankaltaiset ihmiset niinku niinku olisi vieläkin vallassa. Onneksi niinku maailma on mennyt siihen suuntaan, että näistä puhutaan ja
yritetään jotenkin niin kuin tukea ja ottaa kiinni sitä niin kuin matkaa, mitä on niin kuin laiminlyöty tai tultu. Te teette teidän Suomen romaniyhdistyksen kanssa niin kuin tosi paljon tuollaisia tutkimuksia ja kyselyitä. Joo. Tai mä lukasin vähän teidän nettisivulta, niin onko siellä jotain sellaisia kyselyitä tai tutkimuksia, mitkä on jäänyt sulle niin kuin mieleen tai mitä on niin kuin, mistä sä halusit puhua? No ehkä niin kuin, se ehkä mikä on jäänyt niin kuin kaikista eniten mieleen on ollut semmoinen niin kuin kysely, että nuori romani, luotatko poliisiin? Ehkä ollut semmoinen, niin kuin, että siitä tehtiin sitten ihan tämmöinen niin kuin poliisi ammattikorkean ja poliisihallinnon kanssa tehtiin ihan tämmöinen niin kuin, julkaisutilaisuus ja meidän sen hetkinen työntekijä Kaisla Kulmanen niin kuin kirjoitti tästä ihan semmoisen raportin, vai miksi se nyt kutsuu, ja se ihan julkaisti, että se on esimerkiksi siellä meidän nettisivuilta, on mahdollisuus lukea se. Että se on ehkä ollut se, niin kuin, että mihin ollaan sitten itse haluttu, niin kuin, niiden tulosten perusteella ollaan haluttu itse niin kuin, lähteä rakentamaan ja kehittämään, edistämään niin kuin, ja murtamaan myös niin kuin romaneittenkin puolelta niitä ennakkoluuloja, niitä asenteita, joita on niin kuin sitten virkavaltaan ja poliiseihin tällä hetkellä. Ja sen takia niin kuin ollaan myös niin todella tuolla poliisiammattikorkeakoulussa ollaan käyty, nyt ei korona-aikana olla käyty, mutta ennen tätä koronaa niin oltiin niin kuin tietyn tasavälin aina uusia poliisiopiskelijoita niin kuin käytiin kouluttamassa ja kertomassa siitä, että kuinka kohdata romania ja kuinka kohdata ylipäätään yksilöinä. Ja se oli mun mielestä oli niin kuin niin voimannuttavaa ja ihanaa nähdä, että ne poliisiopiskelijat, jotka on juuri aloittanut sen, ne opinnot siellä, ne ei ole niin sanotusti semmoisia, niillä ei ole semmoisia pinttyneitä ajatusmalleja mistään tietystä niin kuin vähemmistöryhmästä, vaan on enemmänkin just niin kuin silleen avonaisia ja ne on niin kuin halukkaita kuulemaan ja näkemään ja oppimaan uutta. Ja se, että haluaa ottaa ihmiset yksilönä vastaan, niin mun mielestä se on jo niin kuin iso muutos. Että jotakin tosiaan parempaa, että jotenkin parempaa suuntaa ollaan menty tässä maailmankaikkeudessa, ja mä uskon, että sinne mennään koko ajan entistä enemmän. Se vie oman aikansa, mutta hiljaa hyvä tulee. Joo, tämä on tosi hyvä, ja varsinkin, niin kuin, että sä pääset näkemään ja tekemään jotain sellaista, missä sä näet, että sun työllä on merkitystä. Se saattaa niin kuin, vaikuttaa monen ihmisen ennakkoluuloon, ja että se saattaa niin kuin helpottaa myös, niin kuin, ja mä veikkaan, että toi pätee myös muihinkin asioihin, niin kuin eri suutta ylipäätänsä, että ei pelkästään, että kun kohtaat romanin nuoren tai romanihenkilön, vaan kun kohtaat ihmisen, joka ei ehkä näytä niin kuin sun porukalta tai näyttää erilaiselta, että kannattaa niin kuin tiedostaa noita asioita. Ja, sit, ja myös sekin, että niin kuin semmoinen tietynlainen poliisiviha tai tämmöinen, mikä saattaa olla niin kuin maahanmuuttajataustaisilla myös tai niin kuin ihmisillä, jotka on erilaisia, niin karu, tai siis se, tuossa on niin kuin kolikon kääntöpuoli, on joitain poliiseja, jotka on, niin kuin niiden asenteet on tosi negatiivisia. Et mä itse niin pyrin käyttäytymään aina hyvin erilaisten ihmisten kanssa, ja iästä riippumatta, sukupuolesta riippumatta ja taustoista riippumatta, koska jos mä en tunne jotain henkilöä, miksi mä käyttäytyisin huonosti, ja se ei ole vaan hyvä tapa, ja se ei johda mihinkään hyvään. Ja mä saatan olla niinku tosi, niinku jos poliisi vaikka pysäyttää tai tekee jotain, tiedätkö, mä saatan olla niinku tosi niinku cooperative, eli mä saatan niinku toimia just sen mukaan, mitä se poliisi ohjastuttaa, ja sitten olla siinä tosi mukava, tai silleen niinku, ei silleen niinku, että nuoleskelee, mutta et on niinku asiallinen. Mä ymmärrän, koska mä toimin samoin. mä yritän olla asiallinen, ja sit saattaa olla, että se saattaa niinku kohdella sua silleen, tiedätkö, semmoisella pienellä sellaisella tylymaisuudella. Mä ymmärrän, että jos joku ihminen niin kuin on sulle niin kuin ärsyttävä, niin silloin pitää ehkä niin kuin tuoda silleen, että hei, sä et voi kohdella mua näin, että mä voin niin kuin pistää takas. Mutta jos joku ihminen on sulle niin kuin kiva tai silleen, että ei lähde karkuun, ei yritä lyödä sua, ei mitenkään puhu epäkunnioittavasti tai loukkaavasti, että miksi sun pitää käyttäytyä noin? Et kunnes, ja kaikki me ollaan syyttömiä, kunnes sä todistat, että me ollaan syyllisiä, mutta jotenkin tuntuu, että ihmiset, jotka niin kuin siinä tai minä erotaan kantaväestöstä tietyllä tavalla, että välillä tulee sellainen fiilis, että mun pitää koko ajan todistaa, että hei, mä oon syytön, ei mulla ole asetta, tai en mä tee tässä mitään, tai niin kuin pitää todistella sitä tilannetta, ja pitää olla jotenkin ekstra kiva
sitä poliisia kohtaan, että se ei niin kuin vahingossa triggeröidy tai joo, ymmärrä sitä tilannetta väärin. Tuttuja mietteitä ja tuttuja niin kuin käytänteitä, että onhan se niin kuin, että jotenkin se järkyttää just itsekin, että kun itse mahdollisimman neutraali, mahdollisimman normaali, ja yrität olla just se, että et nuoleskele, mutta yrität olla semmoinen super niin kuin positiivinen, ja just se, niin kuin, että jos se poliisi sanoo jotakin, että sun ääne, niin asiallinen, ja sitten se, että omalla äänen sävylläkin yrität niin kuin viestittää sitä, että hei, mä oon kunnon kansalainen, kohtaa mut yksilönä, älä laita mua sinne samaa kategoriaa, koska jokaisesta vähemmistöryhmästä tai kulttuuriryhmästä tai taustasista, niin niistä löytyy niitä hyviä ja huonoja ihmisiä, se on fakta. Mut just se, niin, jos ei voi Ruotsiin, niin huomaa, että niin kuin kantaväestön suomalainen niin kuin sitä luokitellaan juopoksi Ruotsissa. Että jos sä puhut suomea, niin kaikki katsoo sua silleen, niin kuin, että oot sä vähän niin kuin huonompaa kastia. Tai tietysti tietyllä tavalla, että siellä on semmoinen tietynlainen stigma myös. Että tota vaan tapahtuu aina, kun menee jonnekin paikkaan, niin me ollaan kaikki vähemmistöjä täällä maailmassa, enemmän tai vähemmän, riippuen paikasta. Mites tuossa tuli vaan mieleen, että mä olin pari päivää, oliko viime viikolla, mä olin yhdessä kauppakeskuksessa, siellä oli nuori, yksi romanitaustainen nuori, ja sitten siinä oli muutama niin kuin, perus, niin kuin näyttää normi suomalaiselta nuorilta. Ja sitten jotenkin mä huomaan, että niin kuin vartijoiden ja tuollaisten niin, niin sanotusti kaikki, joilla on vähän enemmän vallankäyttöä tai silleen, tekee työkseen turvallisuusalalla ja tälleen, niin siinä, joo, poika oli äänekäs, mutta se on nuori. Tai silleen, niin kuin, ja sitten ihmiset on erilaisia. Maahanmuuttajataustaiset nuoret on vähän äänekkäämpiä myös. Niin kuin, ja sitten varsinkin, kun siinä on tyttöjä vieressä, niin kuin pitää vähän sen tietää, niin kuin impressaa, pitää yrittää vähän näyttää vaikuttavalta. Ja sitten mä huomaan heti, että niin kuin se niin kuin vartijan asenteet ja tällaiset, niin mua vähän otti päähän silleen, niin kuin, että hei, se on nuori ihminen, se ei riko tässä mitään, se ei niin kuin, heittele kamoja, tai se vaan niin kuin pitää hauskaa siinä, että tarviiko mennä heti sen luo mennä ja sanoa? Eikö sen voisi tehdä silleen, että me jotenkin tuntuu silleen, että ihmiset ei hirveästi ajattele muita, että miltäköhän häneltä tuntuu. Hän tietää jo, että hän käyttää joku henkilö käyttää huivia tai käyttää jotain tietynlaista kulttuurillista asustesta ja tällaista. Tietää jo, että se on semmoinen niin kuin huutamerkki siinä niin kuin massojen joukossa. Tarviiko sun tulla niin kuin, antaa sitä ekstra huomioon tai semmoista negatiivista huomioon siihen, että hei, minä katselen sinua tai mä en nyt keskittynyt siihen pahemmin, että mitä siinä tapahtui, mutta pisti vaan silmään, tai mulle pisti silmään se, että miksi toi vartija menee puhua tolle, eikä noille muille sen vieressä oleville. No okei, se oli vähän se äänekkäämpi, mutta se voisi sanoa sitä yleisellä tasolla, eikä vaan niin kuin mennä siihen spesifistisesti niin kuin silleen romanitaustaiselle, silleen niin kuin, että hei, jotain käyttäydyt tai jotain tällaista asioita. Mutta miten sä näet tällaiset tilanteet ja No siis toi on kaikki niin kuin just totta ja yhdyn tuohon samaan, mitä just sanoit, mutta just se, niin kuin, että ehkä se on helpompaa niin sanotusti niin kuin vartijoidenkin niin kuin ehkä mennä just ja niin kuin, en mä tiedä, ehkä ne olettaa jotenkin, että se on etuoikeutettu heille mennä puhumaan jollekin niin kuin eri ryhmään tai jonkun vähemmistöryhmän niin kuin henkilölle ja kohdistaa se kaikki niin sanotusti se kisma häneen. Mutta sitten just taas niin kuin vartijoista mulle ei ole oikeastaan hyvää sanottavaa. En tietenkään yleistä, että kaikki on semmoisia, koska on niitä poikkeuksiakin, en sitä sano, mutta niin kuin se yksi huono kokemus riittää siihen, kyllä, että ihmisillä muuttuu niin kuin mielipide. Ihan sama, onko se ihmisryhmä tai ammattiryhmä tai mistä tahansa, koska me koetaan tätä elämää meidän kokemusten perusteella. Niin ja siis sehän on kuulemma tutkittu juttu, muistan kun mun opettaja joskus sanoi, että jos sä koet sun elämässä jonkun negatiivisen niin kuin kokemuksen, niin sä tarvitset 7 positiivista, jotta ne neutralisoituu. Että 1 vs 7, niin sillä on tosi iso niin kuin, suhde. Tosi iso suhde. Ja just se, niin kuin, että ehkä työn puolesta niin kuin poliisit on ollut halukkaita niin kuin rakentaa meidän kanssa yhteistyötä ja tekemään yhteistyötä, mutta sitten taas vartijafirmat, niillä on tullut niin kuin ehdoton ei. Me ei tarvita mitään tietoa romaneista, me ei tarvita siitä tietoa, miten kohdata yksilöitä tai muuta vastaavaa. Ja ehkä sekin niin kuin mielestä niin kuin on jonkinlainen viesti siitä korruptiosta ja siitä, niin kuin, että okei, nyt ei kaikki niin kuin
ok. Että jotenkin itsellä alkaa niin hälytys toimimaan niin saman tien, että hei, okei, okay, ehkä ne ei halukaan muutosta. Ehkä ne haluaa pitää sen niin kuin kuvan itsestä, että okei, okay, noi on tyyli ilkimyksiä, noi on beep. Siinä on myös sekin varmaan, että vartijafirma yksityisiä ja sitten poliisi on kuitenkin valtion alaisuudella, niin sitten ne on silleen, että hei, ei meillä ole varaa pistää resursseja siihen, että me koulutetaan niin kuin meidän työntekijöitä johonkin kulttuurijuttuun. Tai silleen ne näkee silleen, että miten toi liittyy mitenkään meidän niin kuin turvallisuusalaan. Mutta noilla on merkitystä, jos olet vartija, niin please pistä tämä asia eteenpäin. Tiedätkö? Tai silleen, että toi on hyvä, koska jos kaikki voi hyvin, niin se ei ole keneltäkään niin kuin muulta pois. Tuli vaan mieleen takaisin siihen niin kuin kyselyyn. Mitkä oli ne lopputulokset? Mitä mieltä niin kuin romani nuoret oli? Tai silleen mä oletan, että mä tiedän, mikä se vastaus on, mutta kerro vähän lisää. No onneksi tämä ei ollut vaan niin kuin sitä yhtä puolesta, että ei vaan tullut sitä negatiivista, tuli myös niitä positiivisia kokemuksia. Että myös tässä romani vastaajissa oli myös poikkeuksia onneksi. Mutta siis, jos mä uskallan sanoa, niin jotain ehkä 75-80% romani nuorista, eli meidän niin kuin työn niin kuin toi, se ikäskaala, joiden kanssa me työskennellään, on kohderyhmä on niin sanotusti 18-29-vuotiaat nuoret, mutta sen ali ja sen yli ei me niinku ketään käännetä pois, me autetaan kaikessa, mutta niinku noin 80% oli tärkeää, että eivät uskalla, eivätkä kykene luottamaan Suomen poliisiin huoneen kokemuksen takia tälleen näin. Niin. Tuo oli vaan suoraan kysely sinne niin kuin noille nuorille, että ei kyselty niin kuin poliiseilta erikseen, no en mä tiedä auttaisiko se, totta kai kaikki poliisit on silleen, joo, kyllä mä luotan ja kohdan kaikki niin kuin yksilönä ja tälleen. Mitä sä näet, että mikä on niin kuin suurin haaste Suomen romaniyhteisölle? Missä sä näet, että tälleen, niin kuin sä kuitenkin teet, sä oot osa yhteisöä, teet yhteisön vuoksi tai eteen niin kuin duunia, niin mitkä on sellaiset asiat, mitkä sulle tulee niin kuin mieleen, että okei, tämä on meidän haaste. Musta tuntuu, että tämä on se meidän ongelma. No, mä näen ehkä tässä niin kuin semmoista kaksi niin kuin tekijää tässä haasteessa, että yksi niin kuin haasteista on se, että kuinka romani nuori uskaltaa niin sanotusti olla ehkä oma itsensä siellä yhteisön keskellä, se, että ne, mitkä tietyt unelmat ja mielenkiinnon kohteet on jollakin tietyllä nuorella, niin uskaltaako se lähteä tavoittelemaan niitä sen yhteisöllisen paineen takia, koska se romani yhteisön paine on tosi niin kuin kova, ja mä uskon, että se paine on kaikissa eri niin kuin tämmöisissä kulttuuriryhmissä ja vähemmistössä niin kuin aika lailla sama, että sitä on myös niin kuin romani yhteisössä, mutta sitten taas niin kuin, ainakin omalla niin kuin henkilökohtaisessa elämässä niin kuin vanhempien ja perheenjäsenten ja suvun tuki on ollut tosi iso niin kuin osa sitä mun kehittymistä, niitä mun omia unelmien ja haaveiden tavoittelua. Ja niin kuin, ei kumminkaan ole niin hyvin, että niiden perhe tai lähipiiri tukee niitä. Mutta sitten taas se toinen puoli niin kuin siitä haasteesta on niin kuin se semmoinen liikatodistelu niin opiskelumaailmassa kuin työelämässäkin. Ja mä esimerkiksi itse koin niin kuin mun kouluajalla sitä, että mun täytyy tehdä kaksin tai jopa kolminkertainen työ, jotta mä olisin edetty verran samalla viivalla valtaväestön opiskelijoiden kanssa. Ja sitten ehkä toinen haaste myös niin kuin todistelu siitä, että jokainen meistä on yksilöt omassa niin kuin työssäni. Esimerkiksi niin kuin aikaisemminkin sanoin, että mä koulutan poliiseja, hoitohenkilökuntaa, opettajia, oppilaita. Mä pyrin aina painottaa sitä, että ihminen on niin kuin se yksilö, riippumatta sitä syntyperästään, väristään, kielestä tai uskonnollisesta vakaumuksestaan. Ja on niin kuin tosi tärkeää muistaa se, että ihmisiä on monenlaisia ja jokaisesta niin kuin etnisestä vähemmistöstä tai kulttuurivähemmistöstä löytyy niitä huonoja ja hyviä ihmisiä. Ja mä itse ehkä ajattelen sen niin, että se on mun mielestä Suomelle rikkaus ja itselle rikkaus, että on eri niin kuin eri maalaisia ystäviä, eri kulttuuritaustaisia ystäviä, koska aina ihminen oppii uutta. Että ehkä noi on ne haasteet, että se todistelu siitä, että sä kelpaat, ja sitten se todistelu siitä niin, kuin, niin sanotusti se omaa yhteisöäkin päin. Ja sitten se, että saa sen tuen niin sanotusti, tai perheen tuen. Ja sitten just se, niin kuin, että se yksilöllisyys, niin kuin, ehkä itselle se on ilmiselvää se, että kohtaa jokaisen yksilönä,
mutta jotenkin mä en niin kuin käsitä niin kuin semmoisia ihmisiä, niin kuin, että ketkä ei toimi näin, mutta silti mä oon joutunut niin kuin huomaamaan sen itsessäni, että mun täytyy myös itse olla armollinen niitä ihmisiä kohtaan, jotka ei välttämättä ole vielä tajunnut sitä, että kuinka tärkeää on kohdata jokainen yksilönä. Se on semmoinen, mistä mä muistan itteni koko aika, joudun muistuttaa itteni, että hei Dimitri, sä et voi olettaa, että jokainen sun lähipiiristä tai sun ystävistä ajattelee tai on kehittynyt näissä asioissa samalle tasolle tai ylemmäksi jopa kuin mä itse. Niin se on se, missä mä joudun niin kuin itteni muistamaan, niin että muista Dimitri olla armollinen, niin sä et voi vaatia kaikilta samaa, mitä sä vaadit itseltäsi. Se on totta. Tuossa on niin monta asiaa, ja mä halusin vähän niin kuin puhua jokaisesta noista jutuista. Ensimmäinen on toi, sä puhuit siitä, että yhteisö saattaa olla tosi konservatiivinen, ei ehkä ymmärrä kaikkia asioita. Joku romanitaustainen sanoo vaikka, hei äiti, mä haluan tehdä podcastin, tai mä haluan vloggaa, tai mä haluan... Sitten on silleen, mikä on podcasti? Tiedätkö, mun vanhemmat ei äly, mitä mä teen. ja se on ihan fine, mutta mä ymmärrän täysin silleen, että varsinkin kun itse on kasvanut tietyssä yhteisössä, joka on aika konservatiivinen, jolla on tietyt niin kuin sellaiset ajatukset, mikä on menestys. Sellainen niin kuin menestyksen mittari, että hei, sun pitää olla lääkäri tai insinööri, ja sitten sun pitää tehdä duunia mahdollisimman paljon ja ehkä jossain vaiheessa ostaa kämppää tälleen. Ketä sanoi, että noi on niinku niitä asioita, mitä pitää tavoitella elämässä? Tai siis itse mä oon niinku sitä mieltä, että pitää elää hyvää elämää, sellaista, mitä osaa itse arvostaa ja arvostaa myös muille. Ja sitten myös etsii taitoja, mitkä antaa niinku identiteettiä itselleen tai sille kehittää, jatkuvasti kehittää jotain tiettyä taitoa, tiedätkö? Vähän niinku hio sitä veittä koko ajan terävämmäksi. Niin tota... Miten, ootko löytänyt jotain ratkaisuja, että jos sä kohtaat vaikka romani nuoren, joka on silleen, että hei, mä haluan aloittaa podcastin tai jonkun tosi oudon jutun, mitä, niin kuin, mitä ehkä heti ymmärretä, niin kuin, varsinkin konservatiivisessa, tai siis ei pelkästään konservatiivisessa, mä veikkaan, että jotkut niin kuin kantaväestön suomalaiset niin kuin iäkkäämmät niin saattaa olla silleen, mikä podcasti tai mikä toi juttu on, ei toi ole mikään työ, tiedätkö? Totta. Miten sä autat sellaista nuorta tai miten sä handlaat tämän tilanteen, miten sä neuvoisit sellaista nuorta? No esimerkiksi niin kuin meidän asiakaskunnassa on niin kuin näitä nuoria jonkun verran ja me ollaan just niin, kuin niin sanotusti otettu ne meidän syliin ja meidän turviin se tukiverkosto niin kuin sisälle, koska jokainen niin kuin nuori tarvii sen tukiverkosto, joka tukee sen nuoren niin kuin ajatusmalleja, tukee sen nuoren vahvuuksia, myös se, niin kuin se tukee niitä heikkouksia, eli yritetään ja pyritään siihen, että rakennetaan niistä heikkouksistakin niitä vahvempia osa-alueita. Mutta sitten myös sekin, niinku, että on muutaminkin nuorten niinku, vanhempien kanssa keskustellut niinku, niistä eri vaihtoehdoista, että miksi he ovat sitä mieltä. Ja yleensä niinku, se, että niinku, ei kaikilla, mutta osalla romani nuorilla tai perheissä välttämättä ei perustella sitä ja selitä, että miksi ollaan vaikka tätä mieltä, että ei, on, että ei käy vaikka nyt esimerkiksi... Niinku, miksi ei voisi vaikka olla tubettaja ja tehdä sitä työkseen? Et sanotaan, että no ei toi ole mun mielestä hyvä idea, että ei tolla menestä. Ei. Sun pitää tähdätä just korkealle, susta pitää olla lääkäri tai insinööri, plus sä muuten unohit yhden siitä. Pitää hankkia vaimoa, pitää hankkia lapset, ostaa. Just niin kuin, että periaatteessa, niin kuin, että romaneilla on semmoinen tietynlainen semmoinen unelma, niin kuin semmoinen kehys, jonka sisällä tosi useasti vanhemmat ne lapsensa, mutta sitten niinku, mä oon niinku, just niinku, vaatinut, että ne vanhemmat selittää niille lapsille, että miksi, että he tuovat sen, niinku, sen oman ajatuksensa kokonaisena niinku, osana esille sille nuorelle, ja sitten myös, että se nuori saa niin sanotusti tuoda sen oman niinku, mielensä ja omat ajatuksensa, että yleensä me pitää niinku, näissä tilanteissa sellaisena siltana, jotta se nuori ja ne molemmat oikealla tavalla ymmärretyksi. Vähän niin kuin alustana käydä tuota dialogia, koska jos, silloin kun mä käyn dialogia mun perheen kanssa tai mun veljen tai siskoon tai äidin ja isän kanssa, niin siinä on paljon tunteita, tiedätkö? Ei jakseta selittää niin kuin omalle perheelle. Hiljaa, mä tiedän mikä on paras. Mutta sitten jos siinä tulee niin kuin ulkopuolinen henkilö, niin joutuu oikeasti vähän selittelemään, että no miksi ajattelet näin? Ja dialogi on mun mielestä niin kuin paras tapa niin kuin selvittää ylipäätänsä mitä tahansa tai oppii asioita. Sitten toinen asia, mistä puhuit, oli se, että sä joudut jatkuvasti todistella itseäsi tai sun osaamista tai että sä oot tarpeeksi pätevä työntekijä tai tarpeeksi pätevä kansalainen ja tällainen. Mä ymmärrän ton täysin sama.
tunteen. Mulla on ihan samanlainen fiilis, että jos mä aloitan uuden duunin, mun pitää olla vähän pidempää. Ei ketään sanonut, mun pysyy pidempään. Mun pitää olla siellä aina 50 minuuttia aikaisemmin, koska mä ajattelen, että meillä mamulla on sellainen jotenkin leima, että me tullaan myöhässä ja tiedätkö, sotketaan ja tälleen. Mulla on sellainen niin kuin paine, mutta mä näen myös sen silleen, että se on niin kuin hyvä asia. Silleen, se on raskasta. Mutta se on hyvä asia, koska silloin mä niinku pysyn ultraskarppina, mutta sitten siinä on semmoinen hyvä tasapaino, että milloin se menee niinku sairauden puoleksi, että et milloin sä et osaa sitten taas löystää sitä asiaa. Oletko sä löytänyt mitään ratkaisua tuohon asiaan, mitä niinku sä käyt läpi opiskelupaikoissa tai tällaisissa paikoissa, missä sä joudut todistamaan sun ammattitaitoa? Totta. On, että... Se on just tolleen, että mä oon itse semmoinen ylisuorittaja, just semmoinen tosi ankara itselleni ja vaadin itseltäni tosi paljon. Ja sitten taas on semmoisia, että hei, sä onnistuit tuossa ja toi on ihan hyvä tolleen, että toi on täydellinen tolleen, että eikö riitä jo? Että mullakin on ollut just tämän mun 6 vuoden työhistorian aikana tässä yhdistyksellä, kun mä oon ollut eri projekteissa, niin mä oon joutunut myös... itsessäni työstää just noita alueita, että se olisi siinä balanssissa, että se ei ole, niin kuin, että se ei mene sen sairauden puolelle, koska mä oon myös senkin kokenut, että mä sairastuin tosiaan, masennuin jotain työuupumuksen, ja siltikin siinä mä vaan tein töitä, koska se työ oli mulle se ensisijainen prioriteetti mun elämässä, että mun pitää näyttää ja mun pitää niin kuin tehdä, jotta mä voin olla se oma itseni ja se yksilö niin omassa yhteisössäni, kuin sitten oman yhteisön ulkopuolella. Mutta siinä kesti jonkun aikaa, siinä 2 vuotta. Semmoinen tietynlainen taakka, että mä edustan kaikkia romaaneita. Tätä. Mä haluan näyttää, että mä oon se hyvä romaani, ja kun ne näkee mut, niin niiden muuttuu ajatuksia. Ja sitten siitä unohtuu, että sä oot kuitenkin ihminen, tätä. Ja joskus pitää ottaa. Et siinä on semmoinen fine balanssi, ja mä täysin, mä oon ihan, siis mulla on ollut masennuksia, ja burnoutte just ton asian suhteen samoista syistä, että mä haluan, että se on tarpeeksi hyvä, mikään ei ole tarpeeksi hyvä, ja sit sä vaan oot sellaisessa tietyssä itsetuhoisessa loopissa, mutta voimia jaksamiseen, ja yritä, joskus pitää olla vaan chilli itteen kohtaan, ja totta. Syödä jäätelöä, ja katsoa Netflixiä, ja antaa maailman vaan palaa siinä takana. Se on totta, ja just se, että onneksi sen 2 vuoden sen ympyrän jälkeen mä älysin sen, että okei, mun pitää alkaa hellittää, ja mä rupesin tekemään selviä rajoja itselleni, että okei, työpäivän jälkeen työpuhelimet kiinni, tietokoneet kiinni, ei sähköpostia, ei mitään, koska mä otin kaikki ne työhommat myös kotiini, ja mä tein töitä ihan aamusta yöhön yöstä aamuun. Mm. Ja sitten sen jälkeen, kun mä älysin sen oikeasti, että okei, mä en voi oikeasti... mä en voi mun terveyttä laittaa niin kuin toissijaiseksi mun työn takia. Niin sen jälkeen, kun mä sen älysin, niin sitten tuli se kultainen keskitie. Ja nyt mä voin niin kuin sanoa, että nyt mä oon niin sanotusti, mä tein nyt paljon enemmän, ja mä saan aikaiseksi nyt paljon enemmän kuin silloin, vaikka mä niin sanotusti niin kuin fyysisesti ehkä rehkin enemmän sen työn eteen. Nykyäänkin mulle ei jää mikään hoitamatta, tää riittää mulle, kaikki tulee hoidettua, jokainen tulee kuulluksi, on tarkoitus tulla kuultavaksi. Ja tässä mä oon silti. No niin, se on hyvä, ja me tarvitaan sun kaltaisia ihmisiä ylipäätänsä, jotka tekee kovaa duunia hyvän asian eteen. Jäikö mulla jotain vielä siitä, kun mä kysyin, että mitkä on ne haasteet? Me puhuttiin tuossa vanhempien, mikä se olikaan, siitä tietystä ymmärryksestä, että ei ymmärretä nuorempaa sukupolvea, ja sitten me puhuttiin tästä siitä ylisuoriutumisen paineista, mitä meillä on. Oliko jotain muuta? Esimerkiksi yksilöllisyydestä. Niin, yksilöllisyydestä. Nyt mä mietin vaan sitä, että jos sulla olisi sellainen taikasauva, ja sä pystyisit korjata jonkun yhden näistä, mikä on sun mielestä niin kuin vaikein tai merkittävin asia, mikä vaikuttaa negatiivisella tavalla, niin kuin isoin haaste yhteisön kannalta, niin minkä sä niin kuin korjauttaisit, tai minkä sä priorisoisit niin kuin ensimmäiseksi asiaksi, että mikä auttaisi sitä, että teidän yhteisö pystyisi niin kuin, voisi paremmin ja pääsisi niin kuin, helpottaisi teitä? No ehkä varmaan silleen, ehkä jos olisit kysynyt vaikka tätä kysymystä minulta 2 vuotta sitten, niin mä olisin uhriutunut kunnolla ollut silleen, että joo, kovalta väärin,
ei ymmärrä meitä, ne syrjii meitä ja me tunnetaan tai kohdataan, vaan meidän osa on vaan se rasismi ja sen eri muodot. Mutta nykyään mä oon sitä mieltä, että mä muuttaisin sitä kaikkea sieltä sisältä, eli sieltä yhteisön keskeltä. Ja sen muutoksen on tapahtunut sieltä sisältä, ja sen jälkeen, kun se muutos tapahtuu sisältä, niin se vaan väkisinkin alkaa heijastumaan sinne ulkopuolelle eri tekijöihin. Ja mä oon sitä mieltä, että jos sä itse voit niin sanotusti, niin jos vertaa vaikka ihmistä ja ihmisen sielua, niin jos sulla on niin sanotusti sisällä sydämessä itsesi kanssa kaikki hyvin, niin sehän heijastuu sun lähipiiriin ja sun lähellä oleviin ihmisiin. Et se on sama niin kuin vähän tässäkin, että meidän yhteisö on esim. Yksi ihminen. Ja jos siellä on kaikki sisällä hyvin ja niin kuin jokaiselle annetaan, niin kuin, jokaista tuetaan, jokaista niin kuin autetaan ja niin poispäin, niin sehän alkaa tuottaa sitä, että se alkaa niihin muihinkin ihmisiin niin kuin heijastumaan. Niin mä muuttaisin sen, mä muuttaisin rakenteita sisältä. Oh my god, toi on mun mielestä niin voimakas asia, mitä sä sanoit. Toi on niin toteutettavissa. Toi ei ole mitään silleen, että hei, antakaa meille 10 miljoonaa euroa, me tehdään näin, ostetaan kaikille auto, ostetaan kaikille tätä. Mutta toi on semmoinen asia, mihin jokainen voi vaikuttaa. Ja mä uskon, että jos, niin kuin ei pelkästään niin kuin romaniyhteisössä, ylipäätään se, että hei, mä en voi hyvin, miksi mä en voi hyvin, miten mä voin hyvin. Okei, mitä mä voin, että mun vanhemmilla menee hyvin, mitä mä voin, että mun sisaruksilla menee hyvin, mitä mä voin, että mun naapurilla menee hyvin, ja jakaa sitä hyvyyttä. Se ei ole niinku raha, että jos mä annan niinku sen hyvän fiiliksen jollekin, että mun hyvä fiiliksestä menee niinku -1, tiedätkö, että se vähenee täältä. Ja toi on niinku meidän voimavara, missä sanoit, että monesti nämä on niinku sellaisia asioita, niinku, että mitkä lähtee... Niin kuin, ne on asennekysymyksiä, niin kuin, ei pelkästään vaan niin kuin romaniyhteisölle, mutta mä veikkaan niin kuin ylipäätänsä kaikille. Kyllä. Me kaikki voidaan uhriutua, niin kuin, koska on asioita, mitä mä mitä mulle ei... Ne, joka on vaikka syntynyt niin kuin perushyvän perheeseen, sillä saattaa olla paljon rahaa, mutta sitten se ei saanut tarpeeksi huomioon sen äidiltä tai isältä tai, tai jotain muuta, ja mitä siihen sitten voi tehdä. Ja ehkä se vikapointti, mihin mä halusin vielä puhua tuossa sun haasteista ja ongelmista, kun mä kysyin sulta, niin se oli se, että olla armollinen myös muita kohtaan, niitä ihmisiä, jotka ei ymmärrä sitä. Tuo on yksi sellainen asia, niin kuin as a people of color, tai sellainen niin kuin rodullistetut, mä en tiedä, toi on se termi, mitä käytetään nykyään, niin siellä niin kuin huomaa, että monesti me saadaan olla tosi niin kuin hyökkääväisiä niitä ihmisiä kohtaan, jotka ei ymmärrä meitä. Ne ei vihaa meitä, ne ei ymmärrä meitä. Ja sitten me tehdään itsellemme niin kuin enemmän vihaajia tai vastustajia niin sanotusti. Koska suuri osa suomalaisista ei ole rasisteja. Ei. Se on vaan karu fakta. On iso osa ihmisiä, jotka on siinä silleen, että ne saattaa tehdä rasistisia asioita ilman, että ne edes ymmärtää, että miten se niin kuin vaikuttaa mun elämään tai mun kaltaisten ihmisten tai sun kaltaisten ihmisten elämään. Ja sitten jos mä niin kuin hyökkään takas, niin kuin play fire with fire, suutun siitä, että se kysyy, mistä mä oon, ja alan niin kuin takoa sitä niin kuin heti, niin kuin, niin en mä tiedä, niin kuin, mitä me tehdään tästä. Me luodaan lisää, polarisoidaan sitä yhteisöä, me pistetään ne automaattisesti jo siihen samaan kategoriaan, mihin kuuluu joku Jussi Halla-aho, niin onko se sitten niin kuin, onko se voitto meille kellekään? Ei se ole, ja just niin kuin toi, niin kuin, että toi on niin totta, että niin kuin noissa, niin kuin esimerkiksi kun me käydään niin kuin eri niin kuin ammattikorkeja niin kuin näitä tyyppejä näkemässä ja ammattikouluja, peruskouluja ja tälleen näin, niin se minkä mä oon älynnyt, niin kuin, että välttämättä niin kuin monetkaan oppilaat ei niin kuin haluaisi tai ne ei niin kuin älyä just sitä, että ne käyttäytyy vaikka niin kuin huonosti tai syrjivästi tai rasistisesti, koska ne piintymät tulee sieltä niiden vanhemmilta, että se on periaatteessa ollut niille normia, ja just se niin kuin tiedottomuus lisää pelkoa. Että moni niissäkin, niin kuin mä oon huomannut sen, niin kuin, että moni on sanonut, että okei, tota mä en ole tiennyt, että ehkä te ette olekaan niin pelottavia, kun nyt kun mä tiedän, että te elätte normielämää, te käytte syömässä, te käytte leffassa ja niin poispäin, niin kuin te olette ihan normaaleita. Ja just se, niin kuin, että moni niin kuin, on niin kuin, vuosien aikana sanonut, niin kuin, että miten mä voin käyttäytyä romaaneita aikaa, että mä en loukkaa romaaneita. Niin kun ne tavat käyttäytyy, mitä meidän yhteisöllä on, niin ne koskettavat vaan niitä meitä romaaneita, jotka elää sen romaanin yhteisön niin kuin kulttuurin sisällä. Että se ei kosketa niin siitä seuraavaa tai ulkopuolella olevia. Niin jotenkin niin kuin, toi on niin totta, niin kuin toi tiedottaa.
vaan se lisää. Ja sitten se on tärkeää just meidän asenne, että lähdetäänkö me söhiä sillä kepin sitä mehiläispesää ja yritetään niin sanotusti sitä hunajaa sieltä, koska nehän ärtyy, ne tulee ja pistää. Että se on niin kuin, toi on niin totta. Pitää sitä loppuun mielessä, että mikä se tavoite on. Mun tavoite on saada mahdollisimman niin kuin ymmärtäväisiä ihmisiä, empaattisia ihmisiä, eikä tehdä niistä niin kuin vihaisia ja sellaisia. Mm. Että jos me nyt aletaan syyttää, ketä meistä ei tykkää, että meitä aletaan syyttää tai pidetään syyllisenä. Hei, vielä toinen kysymys. Mustalainen, onko se termi niin kuin väärin sanoa? No, esimerkiksi niin kuin mulla on aika raskasta läppää mun kavereitten kanssa, varsinkin niin kuin maahanmuuttajataustaisten ja somalialaisten kanssa semmoista omalaatuista läppää, me ymmärretään hyvin toisiamme, niin en mä siitä suuttuisi, vaikka jos joku niin kuin tuttu tai silleen niin kuin sanoisi, että hei, mustalainen, mitäs mustalainen. Se riippuu tosi paljon siitä äänen sävystä ja tilanteesta, että missä se sanotaan, mutta sitten niin kuin kuka sen sanoo? Kuka sen sanoo ja miten, koska se nimi voi, tai toi lausahdus, toi mustalaisuus, tai sana mustalaisuus, se voi niin kuin kätkeä itsensä positiivisuutta, tietämättömyyttä, tai sitten se voi kätkeä itsensä niin kuin negatiivisuutta ja vihaa. Että se riippuu, miten se tulee. Sitten taas sana manne, niin sitä ei kyllä voi hirveän positiivisesti mitenkään niin kuin heittää, että se pitää niin kuin kaiken sen vihan ja aggression ja sen pelon ja kaiken, mitä romaneihin kohdistuu ja niihin ennakkoluuloihin. Mutta sitten taas, kun niin munkin kaverit, jos me nähdään, niin se, mulle saattaa sanoa, hei, mitäs manne? Ja se on heidän semmoista huumoria läppää, mutta en mä niin kuin siitä pitäisi, jos joku niin kuin tuikituntematon henkilö tuolla kadulla huutaa, että hei, manne, lähde omaan kotimaahan. Tämä on mun oma kotimaa. Ja me ollaan kaikki, tiedätkö, me ihmiset, nämä on niin kuin sosiaalisia konstruktoja, tai mitä me ollaan tehty, että tämä maa, tänne mä kuulun. Me ollaan kaikki tämän planeetan asukkaita, ja tiedätkö, me ollaan kierrelty niin kuin aikakauden, tiedätkö, niin kuin, että miksi tämä on jotenkin uusi juttu, ja ketä sulle kertoo, että tämä maa kuuluu sulle. Mutta tuosta mustalaisuudesta ja tuosta mannetermistä, ehkä just miten se voisi kiteyttää tälleen, että hei, että jos se on sun kavereiden kanssa, niin kuin kaverit muutenkin heittää sellaisia asioita, mitä me ei sanottaisi välttämättä niin kuin tuntemattomille. Et se on kuitenkin hyvä tapa, että ei käytä noita termejä varsinkaan, kun et tunne sitä toista henkilöä ja sä et ikinä tiedä. Et kuitenkin se on semmoinen paheksuttava niin kuin silleen, tuntemattomalle henkilölle sanoa, tai silleen, että sitä ei pidetä niin kuin hyvänä sanana kuitenkaan. Onko näin? Mutta silloin kun mä olin nuori tai silleen, lapsi, ja sitten joku on silleen, että noi on mustalaisia. Ja mä oon silleen, no eihän ne ole oikein niin mustia, kun mä oon nähnyt mustempia ihmisiä, tiedätkö, niin, että miksi ne on mustalaisia. Mä oon aina niin kuin mietittänyt. Sitten mä myöhemmin vasta ymmärsin, että okei, se on joku historiallinen asia, mikä on niin kuin jäänyt jostain. Että te olitte varmaan tummempia joskus aikoinaan Suomessa, kun ei ollut juttu. Siis joo, että se ulkomaillakin, kun me ollaan oltu, tämä on niin kuin aika hauska ja naurattava, tai mua itteni on naurattunut tämä, että kun mähän oon siis tumma, mulla on tummat ruskeat silmät, mulla on tummat hiukset ja tummat piirteet ja ihokin on aika tumma. Niin sitten kun meidän niin kuin siinä Suomen ryhmässä, jotka Suomea on edustanut, me romanin nuoret, niin siinä suurin osa on tosi vaaleet. Mulla on ollut periaatteessa niin kuin ainut tumma, jolla on ruskeat silmät, että tosi monilla romaneissa oli niin kuin harmaat silmät, vihreät silmät, siniset silmät, vaikka sitten on blondeja, mä oon nähnyt blondeja kanssa. Joo, niitäkin on, että niin sitten siellä ulkomailla niin kuin oli silleen, niin kuin, että ne kysyi multa, niin kuin, että hei anteeksi, niin kuin, että mitä sä teet täällä? Sitten mä niin kuin silleen, tulin osallistumaan, mä oon osallistuja. Niin, mutta sä et ole romaani. Mä et, ai miten niin? Sä olet arabi tai joku tämmöinen niin kuin tyyli jostain tuommoisen niin kuin lähi-idän maasta. Mä oon silleen, en. Siis, niin, mutta ihan on mustalaisia ja sähän et, niin kuin, että sähän oot ihan tumma ja sulla on niin kuin, tummat niin kuin piirteet ja tälle, että sä oot arabi. Sä oot varmaan syyriästä, näytät syyrialaiselta tai iranilaiselta. Mulla on silleen, pakolainen. En kyllä ole, mä oon ihan romani, mä oon mustalainen. Sitten oli silleen, okei, nyt me älytään, sä oot mustalainen, mutta noi ei ole mustalaisia. Sitten kaikki oli silleen, että eikö mitään, me kyllä ollaan mustalaisia. Se oli jotenkin niin hauska semmoinen, että ensiksi mua luultiin, että mä oon niin kuin arabitaustainen ihminen tai niin kuin Lähi-idästä, mutta sitten kun mä vakuutin, että mulla on romani, kun mä aloin puhua kieltä ja niin poispäin, niin sitten oli, että okei, sä oot ainut tumma, okei. Noi on, niin kuin, on yksi sellainen sana, mitä me sanotaan muista ihmisistä kuin paitsi ei mustalaisista, niin sitten sanoisin, että okei, sä oot mustalainen, mutta noi on gaatse.
Ei-romaneita. Niin, ei-romaneita. Niin sitten mä olin se, niin kuin, että ei, että kyllä nekin on romaneita. Suomessa meitä on niin kuin tummia ja on vaaleita ja on sinisilmäisiä, on jopa blondeakin. Niin oli vaan se, niin kuin, että oh my god, niin kuin, että meillä on vaan silleen blondeja, että meillä värjätään hiukset, ei muuten. No niin, cool, cool. Hei, tähän loppuun, onko sulla mitään asioita, mitä sä haluaisit tuoda vielä esiin, ei ole tullut esille? Meillä oli hyvät keskustelut, mä todella nautin tästä. Minä myös. Ehkä varmaan silleen, että jos jollekin tulee niin kuin jotain mieleen lisää kysyttävää romaniasta tai siitä, että haluaa koulut omalle alalleen tai omalle lähiympäristöön tai jotakin koulutusta romaneista, romanikulttuurista, etenkin Suomen romaneista, niin muun voi olla yhteydessä. Ja me mielellään sitten tullaan, että yleensä me ollaan tultu silleen, että joko mä tuun tai sitten mun työkollega. Mm. Ja mun pomohan on niinku ihan ammattilainen Suomen romaneiden historiassa, hän tietää niinku kaiken kaikesta. Et itse tiedän paljon ja jonkun verran, mutta hän niinku tietää kaiken. Mä aina ihanoin sitä joka kerran jälkeen, kun me keskustellaan historiasta, niin joka kerta aina tulee, niinku, että hän tietää paljon. Ja jos niinku tulee esimerkiksi työn suhteen jotain kysyttävää tai jotain romanitapaa. Mitä kautta suhun kannattaa olla yhteydessä? Mihin sä vastaat parhaiten? Siis meillä on Facebook-sivut. On niinku, mä voin laittaa sitten YouTube tuohon linkkiin alas niinku kaikki yhteistiedot. Et Facebook-sivu, Instagram. Facebook-sivu, Instagram on, ja sitten on yhdistyksen sivut ja niin poispäin. Tai sitten joku ottaa sieltä yhteyttä, mutta jos haluaa esimerkiksi niinku olla vaikka muuhun yhteydessä, niin sitten mulla on tämmöinen Instagram-tili vasta näiden, niin on tämmöinen kuin miromafin. Semmoisella nimellä löytyy Instagramista, että se on mun työ Instagram. Yes, hei, oikeasti tosi kiva, että me tehtiin tämä ja mä oon oikeasti tosi kikseissä. Mä oon vähän harmittaa, että jos me oltaisiin oltu face to face livenä, voitaisiin ottaa kuvia, tietysti mä yleensä otan kuvia mun vieraista ja editoin niitä, mutta ehkä joku päivä. Ja hei, mä haluaisin sanoa vielä Dimitri sellaisen jutun, että jos tulee jotain tutkimuksia tai jotain asioita, mitä sä haluat niin kuin laittaa ulos, niin muhun voi olla aina yhteydessä, että mä mielellään autan okay. Ja on niinku mä haluan niinku palvella ihmisiä mahdollisimman paljon, koska silloin kun palvelee ihmisiä, niin siitä tulee hyvä fiilis. Ja sitä ei voi rahalla. Kiitos oikein paljon, koska ihan varmana tulee nyt varsinkin kun meillä alkoi niinku uusi projekti startas käynti 2 kuukautta sitten, niin ehkä just niinku mä tuun ehkä olemaan sun yhteydessä vielä yhdestä toisesta jutusta niinku, että me tarvittaisiin koulutusta meidän siis Suomen romaniasten verkostolle, että siinä toimin hallituksen jäsenenä ja rahastonhoitajana, niin meillä olisi siinä sitten tulossa tämmöisiä erilaisia juttuja, niin varmasti tuun sitten olemaan yhteydessä lisää sen tiimoilta. Joo, tehkää tutkimuksia. Mä tykkään noista tutkimuksista, koska ne aina, niin kuin, sieltä aina löytyy kaikkea outoa, mitä ei ole, niin kuin, tai siellä ei outoa, mutta se olisi mielenkiintoista, että okei, wow, tälle ihmistä ajattelee. Joo, meidän meidän yhdistyksen nettisivuilla on, joitain tiettyjä tutkimuksia, että sieltä löytyy. Ja sitten meidän Aumensa-projekti nimellä löytyy Facebookista, meidän Facebook-sivut, niin siellä kun selaa, niin siellä näitä eri kuukauden kyselyitä eri aiheista ja teemoista. Että sieltäkin sitten niin löytää niitä kyselyhommia. Aumensa logo on kyllä super slikki, mä tykkään siitä. Mutta mitä Aumensa tarkoittaa tähän vielä loppuun? Aumensa tarkoittaa tule mukaan, ja se on suomen romanikieltä. Okei, cool. No niin, oppii joka päivä jotain uutta. Joo, ja tosiaan, mä en tiedä näkyykö tämä tässä, mutta mä oon itse tosi taiteellinen ihminen, tosi visuaalinen ihminen, mä tykkään suunnitella logoja ja kaikkia tuommoista, niin se meni. Mä romanitin verkosta, niin mä en tiedä näkyykö tuosta mun puhelimen kautta, mutta tuosta on kyllä itse asiassa aika hyvin. Sä voit lähettää mulle vielä tiedostona tuon, niin mä voin laittaa sen tuohon niinku, siihen näytölle. Joo, niin toi on esimerkiksi mun suunnitteleman logo, niin mä tykkään kaikista tuommoisista jutuista. Noniin. Ja jos tulee jotain taidetta, niin holla at your boy, meitsi pistää joo mielellään supportaan. Ja kiitos tosi paljon tästä ja hyvää, rauhallista sunnuntaita sulle ja meidän pitää nähdä joku päivä, olisi kiva mennä safkaan ja vaihtaa ajatuksia. Mä tykkään, miten sä ajattelet.
Joo, kiitos sulle oikein paljon ja kiitos, että sulla oli mielenkiintoa tehdä tää just romani. Todellakin. Kiitos, että sain olla itse tää henkilö, joka sai olla puhumassa. On siitä todella kiitollinen ja otettu. Ja todellakin nähdään ja mennään syömään ja vaihdetaan lisää kuulumisia. Sua on helppo lähestyä sun kanssa. Voisi jutella monta tuntia, koska sulla on semmoista jotain tiettyä. Mä näen sus jotain semmoista samankaltaisuutta ja ehkä ajatus maailmalla ja tälleen jotain samaa kuin mulla. Joo, mä näen samaa. Joo. Ja mä näen kanssa just sussa sitä, että sä tuut tekemään jotain niin kuin hienoa ja isoa. Ei vitsi, sä pistät mut ihan punaiseksi, vaikka mä oon aika tumma. Mutta kiitos tästä. Tää ei ikinä loppu muuta, jos mä nyt painan tätä pois. Joo. Ollaan yhteydessä. Okei, okay, joo, moikka. Moro. Kiitos Dimitri haastattelusta. Oli todella silmiä avaava keskustelu. Ja onnea menestystä sulle ja todellakin me aiotaan tehdä tulevaisuudessa lisää yhteistyötä. Pakko sanoa, Dimitri on ihan huippuäijä. Jotenkin tuli niin hyvä fiilis, kun näkee sun kaltaisia positiivisia henkilöitä, jotka jaksaa yrittää, vaikka on vaikeeta. Keep your head up, boy. Ja tosiaan, jos tää on eka kerta, että kuuntelet Khan Visionia, niin ihmeessä, jos dikkaat tästä materiaalista, niin pistä thumbs upiin ja seuraa mun YouTube-kanavaa. Tulee lisää hyviä haastatteluita. Kiitos. Peace out.